Niin, seuraavana meillä on Lahden Reipas täällä. Kerppa Lahden Reippaasta meille jotakin. No tää oli se viimeinen inkarnaatio Reippaasta, mikä pysyy pystyssä jääkiekon puolella. Ja tääkin oli aika lirissä jo tässä kohtaa. Ja mä itse alkan miettiä tässä pikkuhiljaa, kun katsoo, että missä järjestyksessä nämä joukkueet on, kun sitä spekuloitiin tuossa alkuun. Tää on oikeasti joku niiden korttitoimittajien veikkaus, että miten kausi tulee menemään. Meidän on kyllä niin kuin hänille vedetty just Kiekko-Espoo, joka siinä oli tovi sitten noussut ja sitten kurjuuden kuninkaaksi kutsuttu Reipas. Joo. Ei, mutta siis se on surullista. Mun täytyy suoraan sanoa, että mä en oo ikinä pitänyt tosta Pelicans-nimestä. Mua ärsyttää kaikki tollaset englannin väännökset ja kaikki tämmöisten tuominen suomalaisen urheilumista ihan suorastuna perseestä. Niin, ois Lahden Pelikaanit sitten. Niin, mä ymmärrän, että tuolla nimellä on ikävä konnotaatio, mutta sitten taas niinku toi, että Reipas. Niin. Ei sen suomalaisempaa nimeä oikein oo. No eipä juuri. Siinä on meininkiä. Kuitenkin ajatellaan, että se niinku lähtee sieltä Viipurin Reippaasta, mikä voitti ensimmäisen Kiekko Suomen mestaruuden. Aivan, pitkät perinteet. Niin, että se vaan muutti sitten Lahteen, kun vähän rajat muuttui yhtäkkiä. Niin se oli tietysti, mä ymmärrän sen, että siitä haluttiin ehkä sitä taakasta eroon, kun tossahan oli Kiekko-Reipas ja oli Hoki-Reipas ja Lahden Reipas ja sitten oli tää Reipas Lahti. Eli kaikki reippaat oli tavalla tai toisella taloudellisesti vetäneet itsensä piippuun. Joo, Ja yleensä jo lähteessä. joo, siis siellä kyllä niin kuin osattiin, Kuusessahan Pelikanskin oli tuossa noin, ainakin omien sanojensa mukaan vuoden pari, ja nyt yhtäkkiä onkin töllyä niin paljon, että ei oikein paskalle taivu, mutta katsoo joukkueen rakennusta nyt tälle kaudelle. Mutta että joo, siis kyllä se surullinen se Reippaan tarina oli, se räpiköinti oli, ja se oli aika kuvaavaa just, että maaliskuussa 94 tämä aiemmin mainittu 17-2 peli Tepsiä vastaan, niin eipä niillä kauheasti jäljellä ollut. Mutta tosiaan homma meni sillä tavalla, että Reipas oli liigan viimeinen ja joutui karsintaan. Olisiko se nyt sitten ollut 4 vai 5 divarin parasta, niin sitä kutsuttiin Finlandia-liigaksi silloin, sitä karsintasarjaa. Ja se meni muistaakseni samalla periaatteella kuin tämä Ruotsin paljon puhuttu Kvalserien, tai en tiedä puhutaanko sitä enää, mutta joskus puhuttiin, että semmoinen pitäisi Suomeenkin saada. Niin, missä oli niinku sitten, että yksi paikka auringossa tarjolla ja pelattiin kaksinkertainen sarja, niin se muistaakseni meni, että sitten kuka parhaiten pärjäsi, niin vei koko potin ja meni liikaa. Ja tolla erää sitten Reippaan liigaräpiköinti päättyi, koska Juhani Tammisen johdolla Turun toverit marssi sieltä liigaan silloin. Aivan. Elikkä moni ei välttämättä muistakaan sitä, että liikahan oli niin kuin avoin silleen, että Joo, sehän oli sinne 2000-luvun, 20 vuotta sitten tehtiin se päätös, että vähän reilukin. Eli onko se 2000, kun oli se, kun Pelikans ja Kärpät kohtas karsinnoissa. Ja Kärpät voitti sen, mutta sitten Pelikans päätettiin pitää liigassa ja liigaa laajennettiin ensimmäisen kerran. aivan, kyllä. Silloin loppui se, että liigasta on ihan ollut mun mielestä paskapuhetta puhua nousijoista. Ne on laajennusjoukkueita. Silloin siirryttiin NHL-systeemiin, eli se, että jos sulla riittää paukut pelata tätä sarjaa ja sut otetaan mukaan porukkaan, niin silloin se homma toimii niin. Eli Pelikanskin oli laajennusjoukkue. Ainoa, joka nousi ihan niin kuin nousemalla oikeastaan, taisi olla kyllä Kalpa. Koska siinä oli sillä kaudella oli yhden kauden ajan ovi auki Mestiksen mestarit, että saatiin 14 joukkue. Mutta en mä usko, että ketään muuta olisi otettu kuin Kalpaa. Niin joo. Kun Kapaset oli tullut takaisin ja pumannut fyrkkaan, nosti se Suomisarjasta ensin Mestikseen. Ja sitten työslukaudella oli Kapanen itse pelaamassa ja Timo Senkime ja Adam Hall Nashvillestä oli siellä mukana. Ja Okei. niillä oli aika hurja meininki. Kuivalainen taas, olisiko Kuivalainenkin vaan maaliin, mutta oliko se vaan siellä taustalla. Kuitenkin niin, sieltä ne tuli väkisin sitten liikaa. Ja totta kai Kapanen ja Timo lähti takaisin NRiin sitten. Ja Kapanenhan tuli takaisin muutama vuotta myöhemmin lopettelemaan uraansa, pelasi liigassa ne viimeiset kautensa.
Mutta joo, niin mun muistaakseni jälleen kerran en sataseksi lupaa, mutta mun muistini mukaan se meni niin, että Kalpa oli niin kuin ainoa, joka on NS noussut näistä joukkueista, mikä sitten tuli. Muuten kaikki on laajennusjoukkueita. Mun mielestä niitä pitäisi puhutella sellaisena ja kohdella myös sellaisena. Mä ärsyttää nousijoista puhuminen vaikka Jukureita ja noiden kohdalla. Ei, ne on laajennusjoukkueita. Joo, niin eihän ne silleen pelannut varsinaisesti siitä noususta. Ei. Vaan ne vaan päätettiin, että ne otetaan mukaan. Joo, ja silloin mun mielestä ihan turha lässyttää yhtään mistään muusta. Ja ihan yhtä lailla tarkoittaa tätä, kun kaikki on sille, että niitä kabinettinousu sitä ja tätä, kun ei se ole nousu, se on laajennus. Silloin kun pelikenttä on muuttunut siinä kohtaa, ei silloin puhuta mistään perinteistä eurooppalaista palloilusarjasta, mistä voi nousta ja pudota, vaan puhutaan amerikkalaistyyppistä ammattilaisarjasta, mikä päättää itse, että onko siinä kuinka monta joukkuetta ja mitkä ne kriteerit on, niin kuin NHL:ssä. Se on ihan sama juttu. NHL:ssä ei tullut ketään oikein haittaavaa, että uusia jengejä tulee, mutta Suomessa autaa armias, kun tehdään näin, niin se on yhtäkkiä kamalaa. Niin tätä mä vaatin jotain niin logiikkaa tähän, että lässyttäkää sitten NHL:stä samalla tavalla. Niin, kyllä. Eihän sielläkään ole pelattu noususta. Ei Seattle ole pelannut noususta. Ei ne ymmärrä semmoista järjestelmää, että noustaan tai pudotaan. Ei se jalkapallossakaan ole sellaista. Ei. Niin siis se on vaan erilainen lähtökohta. Me ei vaan Euroopassa jotenkin tavattoman hankala ollut hyväksyä sitä, että asioita voi tehdä toisellakin tavalla. Mutta se on just sitä, kun meillä on tämmöistä ry-pohjaista läpsyttelyä ollut niin helvetin kauan, että 30 vuotta vasta pelattu ammattilaisjääkiekkoa. Niin tuolla Pohjois-Amerikassa, niin jokainen voisi historiaan perehtyä paljon. Ennen NHL:ääkin pelattiin jo ammattilaislätkää. Se on ollut nimenomaan kylmää bisnestä alusta lähtien. Sen takia ajattelumaailma on ollut täysin erilainen. Niin tavallaan vaan niin sitä johdonmukaisuutta mä pyytäisin tähän keskusteluun, että lopetetaan tommonen niin harhaanjohtavien termien käyttäminen. Ei mulla oikeastaan mitään muuta sen enempää siitä. Mutta toi Reipas, niin eivät siinä karstasarjassa pärjänneet ja sitten täällä Turussa varmistui heidän putoaminen. Ottivat Tutolta turpaa muistaakseni 8-4. Sellainenkin hauskuus mun arkistosta löytyi, että mulla on sen matsin maalinauha tallella. Se peli tuli paikallisradiosta silloin. Kappas. Ja niin sitten oli sellainen, mitä moni ei muista, mutta mä olin paikalla tämän. Ja pikkupoikana en siinä tajunnut mitään sen vahingollisempaa. Mutta tosiaan kun Joensuussa asuttiin, niin me oltiin paikan päällä katsoa Jokipoikien ja Tuton välistä viimeisen kierroksen peliä, minne Tami ei edes lähtenyt, kun hän tiesi mitä oli tulossa. Oman tarinansa mukaan tiesi mitä oli tulossa. Ja Jokipon voitti sen pelin muistaakseni 13-0. Ja jälkikäteen mä sain kuulla, että pojat oli vähän siinä Turussa kun bussi lähti liikenteeseen, niin pistänyt pikku kittauksen päälle. Ja ne, ketä oli eniten kännissä, oli valmentajia, jos se väärin muistan, Risto Siltanen ja Jouni Tuominen oli coachit sinä iltana. Ja olisi hauska nähdä siitä pelistä edes koosteen jostain vielä. Että jos joku tuntee Joensuun paikallis-TV:n ihmisiä, kellä saattaa sitä arkistoa olla, niin kertokaa mullekin. Mä olisin kovin kiinnostunut, koska 10-vuotias tai 9-vuotias sitä ei oikein ymmärtänyt, mutta nyt sen varmaan ehkä vähän osasi katsoakin sille, että sille lämärityyli, että toi on ihan lärvi. Mutta joo, eli Tutolla oli nousu varmistunut, niin pojat otti vähän lomareissun kannalta se vimppa Joensuun retkeen. Niin. Ei mitään väliä ollut. Höntsäilee. Joo. Siihen aikaan, kun ei telkkarit ollut paikalla ja ei ollut somea ja muuta, niin tollaisenkin voi tehdä. Mutta näin on tarinan kuullut jälkikäteen ja mä olin paikan päällä todistaa peliä, mikä kyllä oli aikamoista epäjääkiekkoa. Mutta joo, sellainen muistikuva sitä 94 Finlandia liigasta ja Reipaslahden viimeistä rypistelyistä liigajoukkueena. Kyllä se aika murheellista touhua oli, mutta rahat oli loppu ja minkä siinä sitten tekee, ei kukaan tahallaan pelejä häviä. Kyllä joka jätkä varmasti parhaassa teki, mutta ei ollut oikein mitään palaa. Mutta sitten päästään varmaan katselemaan niitä nimiäkin, ketä siellä. No siellä se Ilmivalta just on ensimmäisenä, mistä mä puhuin aikaisemmin, mikä löi mailansa säpäleiksi ja tuli ties kuinka monen takaiskun jälkeen. Olri Svoboda oli siinä just siinä maalivahtikaupassa silloin mukana. Ja mä veikkaan, että Reipas varmaan möi hänet pois palkkakulujen takia, koska heillehän se halvin maalivahti sieltä tuli lopulta. Hankela, nuori poika. Ahaa, joo, just. Ja Hilppa Halme palasi Tapparaan Kokkolasta, niin mä veikkaan, että se, mä en tiedä oliko se suoraan semmonen niinku three-way trade, niin NHL-tyyliin, mutta niin kuin puhuttiin, että nämä molarit pedi semmoisen pieni pyörii siinä
niin Svobora päätyi sinne Hermekseen. Mutta Hermeksellä taisi olla silloin haluja nousta. Niin kyllähän Tsekkoslovakian entinen kakkosmaalivahti oli ihan sikäli teoriassa vahvistus. Mutta niin. Tuossa hauska nähdä, että Ollilla on näköjään tuossa kohtaa jo ihan reippaan maski, että silloin kun hän siirtyi Turun pestin sen jälkeen sinne kaudella 293, niin silloin oli vielä tepsin väriin maalattu maski, missä oli reipas Lahti Tarro ihan törkeä määrä silloin kun on päällä. Se näyttää aika röyhkeältä. Joo, tässä huomaa muuten taas on kahdesta eri paikkaa noita kuvia otettu. On ihan selkeä laatuero. Tää on Lahdesta. Joo. Se on 69 mainos. Tosiaan joo, niin muuten on. Joukkue. Toi on Hakametsä, väittäisin. Näyttää samalta nuo penkit tuossa takana. Joo. Toi mun mielestä täytyy sanoa kyllä, että tää niinku Reipäslahden logo, niin mä jotenkin kyllä tykkään ihan siitä. Varsinkin tuossa se on mukavasti paidassa hallitsevassa roolissa ja näköjään hieno taklan paita ja kaikkea. Niin Joo, on kyllä. ei ne ole rumissa asuissa esiintynyt. Ja sitten totta kai kakarana niin muistan, että kuinka paljon Timo Kahelinin nimi huvitti silloin. Ja en muista oliko hän ihan Kaheli, mutta niin. Ja sitten mä muistan tähän aikaan, niin skinhead-käsite tuli, niin silloin niitä kutsui skinnareiksi, niin mun mielestä Ville Skinnarin nimi oli aika, no, hänen kannaltaan vähän ikävä ehkä. Niin joo, aikaan. Tosiaan. Mutta en tiedä miten Lahdessa oli, kai niitä sielläkin oli, mutta Joensuussa ainakin se oliko se juttu silloin olemaan. Pikkupojan mieleen on tollanenkin jäänyt aikanaansa, mutta aika paljon tuntemattomia nimiä. Joo, just katsoin, että ei ole ihan niinku niitä suurimpia liigajyriä tähän joukkueeseen sattunut, mikä kyllä osaltaan selittää sitä pärjäämistäkin sitten. Joo, mutta tossa on ihan pelimiehiä kyllä muutamakin. Chibale, en mä tiedä oliko mitä maailman parhaita joukkuepelaajia osa näistä, mutta ihan hyviä pelureita. Ulrich Valek, no, Lahdessa ainakin tohon aikaan varmaan oli sun aika ihailtu hahmo. Hän joutui silloin lähteä Suomesta pois, niin oli reidipeli, muistaakseni olisiko Tepsiä vasta jopa ollut, niin se saada puolen vuoden pelikiello, kun veti linjatuomaria turpaa siinä pelissä. Ja sitten myöhemmin niin lahtelais niin kun yhteisö, muistaakseni vähän niin kuin keräs kolehdia hommattiin Valekki takaisin. Mitä videoita on nähnyt, niin aika kova pyssy sillä oli, aika hullu käyristys lavassa, semmonen oikein tsekkikoukku, minkä näkee jo telkkarin kuvastakin ylikäyräksi. Se on jäänyt mieleen tuosta kaverista. En muista, oliko tältä kaudelta vai oliko sitä aiemmalta retkeltä, mutta kuitenkin niin on jotain pätkiä nähnyt. Erkki Laine tietysti nyt on lahtelaisen kiekon legenda, oli rauha hänen sielulleen. Olisiko ollut veneilyonnettomuus, missä meni muistaakseni. Joku onnettomuus se muistaakseni oli, että paskaa sattui valitettavasti. Joo. Se on Lahtikiekon isoja legendoja. Kiviahon Tommi, oikein hyvä liigatason peluri. Paino parhaimmillaan muistaakseni aika paljonkin pinnoja. Sami Wikström oli muistaakseni kans ihan hyvän luokan laitahyökkääjä. Jonni Vauhkonen oli sellainen pelaaja, josta muistaakseni oli sellainen oikein niin kohisti, että siitä piti tulla oikein niin oikein kovankin luokan pelimies. Se ei koskaan oikein realisoitunut sellaisen, mutta ihan niin sellainen hyvä liigapeluri, isokokoinen jätkä. Muistan nähneeni hänestä myöhemmin kortteja kyllä, että on ollut niin kuin silleen liigatasolla, niin kuin sanoit, että kyllähän siinä väänsi, mutta ei niin kuin mitään tähteä tullut missään tapauksessa. Semmoinen niin kuin liigapeluri kyllä. Ja Erkki Mäkelä, niin eikö hän mahda niitä ihan Lahtikiekon legendoja kans olla? Mulla on muistikuva, että on vähän niin kuin, sen takia en muista, että oli kuitenkin sen ikäinen tuossa kohtaa, että taitaa olla vähän niin kuin before my time -osastoa. Aivan, vähän joo. niin kuin Erkki Laineenkin parhaat palat, mutta muistaakseni Mäkelä kyllä ihan pelimies taisi olla. Mutta eipä nämä pelurit sitten saanut kuitenkaan laivaa oikastuksi. Mutta se on varmaan vähän sama kuin nykyaikana kaikin tavoin, niin hommat menee, että sitten kun alkaa asiat mennä päin helvettiä, niin kyllä siinä vähän kaikki tuppaa luisumaan. Siinä on kova jätkä, Toni Koivunen. Okei. Todellinen Lahtikiekon legenda, kyllä 1-1. Niin kuin muistaakseni taisi olla, kun hän lopetti, niin olisiko ollut jopa niin, että Pelsufaneilla oli sellainen hieno lakana, missä oli hänen kuva ja yksi suurista.
Okei. Mutta joku tämmöisen kunnianosoituksen muistaa, että hänelle tehtiin ja sen kyllä ansaitsee. Muistaakseni pelasi jopa, olisiko ne yli 40 asti, että pitkä ura vielä ja erittäin hyvä pelaaja. Lahden Jaageri. No, jos sen niin tahtoo ajatella, niin mikä ettei, mutta niin. Joo. Siitä päästiin noita nyt sitten onkin näitä kierroskortteja. Tämä oli hieno idea mun mielestä. Joo, tuo on aika mielenkiintoinen sille, että periaatteessa vaikka et olisi niinku sekuntiakaan nähnyt pelimatskua tuolta kauelta, niin kaikki tilastot löytyy tuolta. Jopa niinku ottelussa käynyt toi yleisömäärä. Oliko näin? Joo. Ai niin, täällä on lehtileikkeitäkin parhaimmillaan. Joo, kato, täällä on Joo. no esimerkiksi täällä on nyt HIFCube 4.1. Täällä on maalintekijät, syöttäjät, maalintekoajat ja yleisöä 4408. Joo. On muuten hieno kuva tossa. Mitäkään tossa mahtaa tapahtua? En tiedä kyllä. Siinä on lentävä kalapanukko. Onko se Bobby Orr? No ei, kun se on joku... Varmaan Kapasen Sami vetää sinne pikku tripasalkkovia ja se vähän karkas. Jotain sellaista, joo. Mutta siis joo, kyllä silleen ihan mielenkiintoinen, että näistä voi niinku kerrata sen kauen. Joo, ja se mikä on, kyllä täytyy sanoa, että tämän ajan tietoja esimerkiksi netissä ei ole, niin tämä sarjan omistajalla on kyllä ihan hieno tietopankki sikäli jo tässä näin, että... Aivan. Että tietysti nyt ei voi tästä äkkiseltä sanoa, mitä virheitä sattunut, joko toivottavasti ei. Mutta se, että kuitenkin niin kuin pääsääntöisesti varmasti aika varsinkin kuranttia tietoa, jos jotain niin tämmöistä maalintekotietoa tarvii etsiä ja niin poispäin. Niin. Joo. En tiedä sitten miten, kun ajatellaan näitä sarjan sen aikaisia keräjiä, että miten, oliko ne innoissaan, oliko sä esimerkiksi innoissaan, kun tuli tämmöisiä kortteja kohille? Että... No, mä oon tietysti vähän huono verrokki, kun mä vähän luulen, että mun ajatteluni ei kyllä ihan vastaa sitä yleistä ajattelua, koska siis mullehan tämmöiset on ihan kakarasta asti ollut nimenomaan niinku semmoinen, tää oli mulle the shit. Ahaa, tää okay. Niinku nämä kierroskortit, mä olisin halunnut nämä kaikki, koska siis niitä oli tavattoman kiehtovaa lukea jotenkin näitä. Siis mä olen noiden tilastojen perään ollut aina jotenkin siis, mä en tiedä, mä en osaa yhtään sulle kertoa miksi. Mutta joku noissa niin kun on kiehtonut, että mä jaksan lukea nämä kaikki kortit vaikka heti tästä läpi. Just. Ja oikein intomielellä ja fiilistellä jotain juttuja vielä siellä, mikä tuntuu ihan pöllämystyttävät musta itsestäni, kun mä vähänkin astun ulkopuolelle ja miettii, mitä mä just äsken sanoin. Niin se on outoa. Ja sitten toinen, mikä juttu mulla on aina ollut, niin mistä tietysti hyötyy omassa duunissa on ollut sit myöhemmin, mutta niinku kokoonpanot ja pelinumerot ja tällaista on kiehtonut. Mä aina, jos en nyt ihan koko kokoonpanoa, niin kyllä mä pyörittelin aina, että mikä mun mielestä olisi minkäkin joukkueen avauskenttää ja tällä tavalla. Ja sit on niin kuin, no sanotaan näin, että kyllä se niin kuin, jotain on siitä, kun on niitä asioita pyöritellyt ja katsonut, miten vaikka valmentajat niitä ajattelee, niin kyllä mä olen pystynyt aika hyvin ennakoimaan usein vaikka sitä, että miten vaikka TPS-kentät elää kauden aikana, millaisia kokeiluja siellä tehdään, niin aika monet niistä on niin onnistunut veikkaamaan oikein. Okei, joo. Et sitä kautta jotenkin niin on ehkä oppinut hahmottaa sitä, että miten joukkueet ketjut roolitetaan niin poispäin. Mutta se on sellainen mun joku näin niin pelinumeroiden ja ketjujen ja kokoonpanojen muistaminen ja sitten tämmöistä niinku tilastojuttuja, jotain niinku esimerkiksi tuolta kaudelta, niin mä muistan jotain niinku tuloksia ja tämmöisiä niinku yksittäistä peleistä, mikä pitäisi nyt tässä kohtaa olla pyyhkiytynyt helvetin kauan aikaa sitten pois, mutta jotenkin niitä on vaan jäänyt. Joo, kun rupeaa miettimään, että jos itse olisin tuohon aikaan kerännyt kortteja ja ollut se ikäinen, että jotakin ymmärtäisin, niin kyllä mä ehkä mieluummin olisin kuitenkin halunnut vaikka tyyliin Saku Koivun kuin jonkun tommosen kierroskortin. Mutta nyt kun rupeaa miettimään, niin noinhan on tosiaan niin tosi mielenkiintoisia. Haluatko se tehdä testi? Tietolähteitä. No tehdään. Toi TPS, Tappara TPS päättyi 3-3. Olinko oikeassa? On mielenkiintoista. Tappara TPS.
Kyllä, 3-3. On siellä jotain tallella. Ja et ollut muuten varmaan lukenut tuota korttia vähän aikaa. Eikä mulla ollut näitä kuin ihan muutama. Mut mä vaan katoin, että muistelin, että toi kevään Tappara Teppäis-peli päättyi 3-3. Joo. Mä näin siellä aikaisemmin, että oli, niin mä ajattelin, että se ei ollut se. Semmoinen knoppi muuten, että tolla kaudella Saku Koivu teki Turussa Tapparaa vastaan liigauransa avausmaalin. Ja teki myös uransa avauspisteen ensimmäisessä liigapelissään. Lahdessa reipas Lahtea vastaan. No nyt tulee tietoutta. Oi että. Melkein väittäisi, että Juha Virtanen teki maali. Mulla on se peli, mä oon nähnyt. Siinä on siis tosi, se on hyvin hämmentävä matsi sikäli, että siinä on ensimmäinen erä tulee jostain syystä, tai siinä videolle on tullut Turun paikallisradioselostus, ja sitten sinne tulee yhtäkkiä Lahden selostaja, joka tulee vissiin myöhässä paikalle siihen peliin. Ja se koko ajan pyytää, hei, jos voisit laittaa levyn soimaan vähäksi aikaa, niin minä täällä vähän vielä tätä kokoonpanoa. Ja se on aivan kuistilla se äijä siinä. Just joo. Tavattoman huvittavaa, katsottavaa oli aikana. Joo, varmasti sekin tieto, mitä äsken sanoit, niin löytyisi, kun tietäisi, että mikä näistä se on, niin näistä korteista. Se Saku Koivun homma. Joo, jos muistaisin kierroksen, niin varmaan löydettäisikin. Se oli loka-marraskuuta, muistaakseni se peli oli. Joo, no ehkä ei ruveta nyt etsimään, mutta... Paikalliskierrokset, oliko nää niinku sitten oliko nää niinku, että... Katos näitten päivämäärä piruttaisi, onko nää ollut niinku, että... Nää laittu erillisiksi korteiksi tänne niinku muiden kierrosten joukkoon, vai miten tää oikein menee? Paikallispelit. Tässä on ainakin Tepsi S ollut tossa. Lukko TPS S. Hetkinen. Mä en nyt äkkiseltään saa niinku... Onko siellä päivämääriä? Mun mielestä täällä ei oo. Okei. Ei oo päivämääriä. Täällä kerrotaan niinku tulos, maalintekijät, yleisö. Okei. En tiedä sitten, että milloin nämä on ollut. Kato, täällä oli finaaleista ihan omat. Joo, ei täällä ei sanota päivämääriä. Jännä, tossa muuten väärästä pelistä kuva. On vai? Tämä on Hämeenlinnasta. Siis kaikki Hämeenlinnasta. Se voi olla, että ne on käynyt siellä kuvaamassa ja sitten on laitettu vaan lähinnä sopivat. Joo. Joku välierissä näköjään, niin olisiko tää, että tää on Tepsi S-sarja pelkästään, tossa on HPK Jyppi. Tuolla, joo, tässä on puoliväliä näköjään. Tää puolivälillä on Tepsi Ilves-sarja. Siellä varmaan kaikki pelit. Pronssiottelu. Mut joo, siis näähän oli Turun pelejä ensimmäinen ja kolmas. Ja oliko tää toinen peli, missä oli tää kaikki aikojen hieno haamumaali. Siitä kun siihen tohon aikaan oli vanhat maalituomarit vielä. Ja maalin takana ne, kun painoi siellä kopissa punaista valoa, jos meni maaliin, niin kyllä mä sen pelin kattonut joskus, niin no J.P. Jalo siteratakseni, niin punalamppu syttyy kyllä pelkästä kotiseuturakkaudesta, että ei kun katon siellä puolivälillä sarja, joo, nämä on sarja erikseen tuolla, Tepsi Ilves ja sitten tossa siellä on Jokeri tässä, toi oli hieno sarja sitten, että Jokerit oli järjetön ennakkosuosikki ja sitten S paino niitä tauluun, niin se oli kyllä aika helvetin iso yllätys tuohon aikaan. Yksi 90-luvun varmaan yllätti vimpiä juttuja, koska ei kukaan odottanut, että Jokerit tippuisi siinä kohtaa. Siinähän oli 93 se oli itse asiassa, olisiko ollut päivää ennen mun synttäreitäni, niin oli pelattiin Turkuhallissa peli, missä oli joku 11 000 ihmistä kattoo Tepsi Jokerit. Sitä pidettiin vähän niin kuin runkosarjan finaalina. Tuo Ylältä se peli kanssa, se on hauska ollut katsoa jälkikäteen, niin oli kyllä aikamoinen match ja Tepsi sen otti itsellensä ja sit sitä kautta niin käytännössä varmisti runkosarjan voiton lopulta. Okei. Ja sitä kautta sai Ilveksen vastaan, joka kyllä pisti hanttiin. Ipa oli paha. Ipa voitti yhden pelin siinä, Tepsi vei 3-1 sarjan. Niin se oli ihan kyllä taistelu sinänsä. Mutta joo, sitten tää välieräsarja tietysti on mulle jäänyt rakkaana mieleen toi Ässiä vastaan. Siinä oli kyllä hurja, varsinkin se toinen peli
Jumalauta, mikä tappelu. Se Summasen Raimo sekosi aivan täysi siellä. Se hakkas kaikkea mikä liikkui. Sillä, siis Summanenhan oli sellainen pelaaja, että kun sillä palo hiili, niin kannatti pysyä helvetin kaukana, että sitten tapahtui asioita. Joo, näin mä oon kuullut, että Joo. temperamenttia riittää. No se tuntuu olevan vieläkin, kun niitä huuteluklippejä kuuntelee vuosien takaa, kun se valmentajana muille huudellut. Mikä se oli silleen Lämsä? Lämsä! Sä oot ihan mieshuora, hei! Ota jollekin se poskee, hei! Saatana! Huuteli silloin siellä, kun se Peltonen Pennan morhomma oli. Silloin, kun... Mä en tiedä, muistatko sitä Euroopan troffipelissä? Muistan, joo. Eikö oliko se siinä? No kuitenkin Lämsä, kun oli Jokereiden valmentajana ja Summanen IFK, niin se huuteli sieltä kaiken näköistä krouvia tavaraa. Mä sain sekoittaa nyt keissit ehkä tässä, mutta kyllä Summanen... Ei kun jos oli Tomek Valtonen, kun siinä oli Joker. No anyway, kuitenkin menee vähän sekavaksi. Mutta Sivuraide, mutta ei siinä mitään. Joo. Tuo on hauska huomata kyllä, että ei ole sitten sen verran panostanut, että finaaleissa olisi ottanut oikeista peleistä. Se on ensimmäinen finaali. Niin. Sitten on toinen finaali. Joo, mä veikkaan, että nämä kaikki 4. pelistä. Joo, se voi hyvin olla, että siinä on pikkusen säästelty, että... Joo. Toihan oli tuo ensimmäinen peli, niin Tepsi vei se 9-3. Siinä oli tavallaan niinku... Ei jäänyt... Kaikki luuli, että siitä tulee ihan ylikävely, mutta sitten seuraava, se on hyvä esimerkki playoffista. Seuraava peli kaiken muuttaa voi. Niin voittiko HPK 6-5 sitten sen toisen ja 3. peli oli helvetin tiukka. Tepsi voitti sen 3-1 Turussa ja sitten oli tuo 4. Niin joskus sekin ollut 3-1 viimeinen tyhjiä. Niin joo, oli viimeinen tyhjiä, joo. Oli muistaakseni. All right. Tuosta pakko sanoa tuosta S-sarjasta vielä se ratkaiseva peli. Niin siinä on ehkä mun suosikki haastattelupätkiä niin ennen peliä. Legendaarinen Juha Lindgren, jonka olen päässyt tapaamaan kyllä nyt sit reissuilla, niin hän selostaa tänäkin päivänä vielä Tapparaa ja on niin kuin ihan näitä alkuperäisselostajien viimeinen mohikaani, mitä näitä meitä tai niin kuin ihan aikoin alussa paikallisradioita vetäneitä ukkoja on. Niin Linkki jaksaa vielä painaa, niin se oli Ylellä sitten niin tuommoisena kaukoloita haastattelijana liigalähetyksistä oli 92-93 kaudella, niin siinä on ennen peliä, niin se haastelee Tepsistä Mikko Mäkelää ja kaikki niin kun se kysyy Isomäestä hallista, että no, täällä sanotaan, että on tämmöistä taikaa, niin miten se murtaa? No, kyllä joka paikassa näitä taikoja on ja ne pitää aina murtaa, niin kuin kaikki tämmöistä, mitä se heitti, niin Mäkelä lyö täysin nollaksi heti välittömästi, että ei siinä mitään, no se on jääkiekkoa. Sitten on mun mielestä mun suosikkilauseeni siinä peli, täytyy ennestää, että niin, se sanoi ihan pokkana siinä, että kyllä me ollaan reenattu sen verran, että joka ei jaksaa ja niin, jos tässä saadaan oma peli rullaamaan, niin ei pitäisi olla Ässillä mitään mahdollisuuksia. Mä en ole kenenkään kuullut ikinä niin avoimesti sanovan tuolla tavalla. Ei pitäisi olla Ässillä mitään mahdollisuuksia. Se oli 3-0 eka erä ja game over. Kyllä miksi ihan tiesi mistä puhuu. Teki itse avausmaalin muuten. Joo, sanoi sen mittainen mies. Kyllä. Erinomainen peluri. Joo, nyt tässä on tullut länkytettyä kaiken näköistä, kun tässä näitä näkee, mutta Siellä on sitten näitä... Ei kato, Brian Tatt oli jäähykuningas. Joo, täällä on mainittu näitä erinäisten pistepörssien voittajia ja sitten sisupelaaja. Joo. Oliko se oikein juttu? On. Mä voin ihan kyllä kertoa sulle konkreettisen tarinan siitä, mitä sisupelaaja sai. No? Sisupelaaja sai helvetimoisen laatikon sisupastilleja. Ylläri. Joo, mutta se oli ihan oikein juttu. Siis tosiaan tämä, minkä takia Joensuussakin oltiin. Eli äitini oli parisuhteessa yhden 92-93 TPS pelanneen pelaajan kanssa, jonka mukana me lähdettiin sitten Joensuuhun. Sen takia me siellä oltiin sitten sillä kaudella, kun nämä kortit ilmestyi. Niin mutta tämä kyseinen peluri voitti kerran sisupelaajan palkinnon. Mä mutustelin niitä kun aikapoikaan menemään sitten. Se oli ihan konkreettinen juttu. Mä voin vakuuttaa, että näin oli. Ja en muista monta kaskia siinä oli, mutta semmoinen, että se on vähän niin kuin iso korttilaatikko olisi tavallaan ja sitten täynnä niin kuin niitä pikkusisuaskeja, niin kyllä niitä oli. Siitä oli semmoinen juttu
Eikö itse oli muuten kautta aikaisemmin, joo. No kuitenkin, niin mutta näin tosiaan kävi, niin mä siihen aikaan oli siellä sisulla sellainen TV-mainos, missä niin joku tyyppi vetää, olisiko ollut varmaan joku nuori poika vetää sisuja ja päätyy lämäsemään kiekko tyyliin maaliverkosta läpi. Ja kun mä olin vedellyt sisuja, niin mulla oli sellainen pikku maila, millä mä pelailin aina, niin mä viritin kauhean lämärin ja niin lapa lenti saatana olohuoneessa ja kajahti telkkari ja äiti tulee katsomaan. Mä katsoin hämmentyneenä sitä mailavarta. Oho, mä taisin vetää vähän liikaa niitä sisui. Just näin. Että kyllä ne toimii. Toimii. Joo, mutta mitä tarkoittaa toi? Siis lukeeko sitä takaa, että katsotaanpa. Criteria, miten se homma oikein toimii? Runkosarjan sisupelaajaa ei ole aiempina kausina nimetty, sanoo täällä. Joo, niin runkosarjan sisupelaaja, mutta kyllä yksittäisen sisupelaajan palkintoja oli. Se oli nimenomaan yksittäistä pelistä, milloin ne askit saatiin. Ja saattaa olla, että tääkin on virhekortti. Mä en nyt ole ihan varma, kun näissä oli myös muutama näissä loppupään korteissa, jossa oli errori. Okei. Että en ole ihan varma, että onko tää niitä vai ei. Mutta joo. Elikkä Otakar Janetski on ilmeisesti ollut siis ihan oikea sisupelaaja. Siis se, että niin ainahan vastustajan tähtipelaajasta täytyy piruilla ja on näitä Esa Tikkasen fucking chicken huutoja ja mitä kaikkea se oli Janetskille huudettu. Tässä näin YouTubesta löytyy tää, kun joo, se on legendaari. Tikille laitettiin mikit päälle silloin työsulkukaudella. Niin Janetskille se siinä huuteli hävyttömyyksiä, mutta niin toi Ottohan oli taitava pelaaja, mutta se oli ihan järjettömän vahva jätkä myös. Et siis siitähän on se tarina, kun se oli jotain joukkuekaveria muuttamassa ja kyllästyi niin siihen muiden hissutteluun, niin se veteli kirjalaatikoita siellä niin 3 päällekkäin ja paino menemään. Sitten ainakin en tiedä, onko vähän värikynää mukana, mutta kuulemma oli pesukoneekin kantanut yksin, kun ei jaksanut katsoa muiden tussanointia siinä. Voimaa oli kyllä pirusti ja siitähän oli tää. Siitä osoituksena oli myös se, että 95 finaaleissa, kun lähti aika legendaarisena joukkotappelu käyntiin, niin se lähti siitä, kun Tepsin Niko Mikkola yritti taklata Janetskia. Ja se veti sellaisen niin kuin puolen kentän vauhdin ja rysäytti päin ja Janetski jumalauta hievahtanutkaan. Mikkola lensi sitä pari metriä ja ihan niin kuin vaan, että se vaan ajoi itsensä oikein kunnolla päin tiiliseinään. Ei se vauhti, vaan se äkkipysähdys, vaan mikä, niin se oli vähän just sitä meininkiä. Kyllähän toi oli rautainen kaveri, että se unohtuu monta kertaa, että kyllä taitopelaajien, niin kyllähän niiden piti pirun kova luonteisiin olla. Tuohon aikaan vielä, niin se mailankäyttö oli todella ilkeetä. Sitä mä oon katsonut ihan kauhulla, kun mä oon näitä vanhoja pelejä katsonut. Siis ei vaan se koukkiminen, siis sehän hidasti peli ihan järjettömästi se koukkiminen, kun oli sellaista suunnilleen, että hyökkäys kääntyy siniviivalla, niin punaviivan mennessä sulla virvelikaino sitten sillä niin kuin aallolla surffaa kotia kohti, kun se toinen repii sua eteenpäin. Et se on niin härskiä se touhu. Mutta sitten oli se, että kun siellä oli vähän sellainen, että lyöt tai tulee lyödyksi tyyppinen meininki. En mä sano, että se oikein oli, mutta se oli se meininki silloin. Että jos sua lyötiin, niin sulla oli parempi lyödä takaisin. Niin joo. Niin se oli semmoista todella ilkeätä huitomista. Että kyllä niin kuin voi vaan kuvitella, missä kunnossa noita äijän ranteet olisi, jos ne pelaisi samanlaisilla hanskoilla kuin jotkut liikapelurit tänä vuonna, kun ne trimmailee noita mikä ne on, kalvosimia poistosta, niin se on kyllä tohon aikaan olisi ollut äärettömän huono idea. Ja kyllähän näitä oli, mä tiedän yhdestä pelaajasta, joka on yksi venäläispelaaja, niin huitas about tohon kohtaan hanskassa, niin sormi oli irti poikki. Vaikka ihan hyviä vehkeitä oli tohon aikaan, niin eikä kaikkea kestänyt, kun se mailalla mätkiminen oli niin hullu. Mutta se oli siis, se on sellaista niinku, että kun puhutaan, että ennen kunnioitettiin vastustajaa, niin vitut kunnioitettu. Kyllä se oli todella ihan järjettömän väkivaltaista touhua parhaimmillaan. Joo, kyllä siellä kovia kavereita oli. Että joo, ja se oli aika ilkeetä. Mutta niin kuin joku se 95-kissari, niin ei sillä aina ollut tekemistä jääkiekon kanssa yhtään mitään. 99 finaalit, mistä kanssa ihan eduskunta asti
vietiin siellä niitä juttuja Tepsi ja IFK välillä, niin eihän siinä ole mitään tekemistä jääkiekon kanssa välillä. Se oli ihan katutappelu, saatana, se oli jossain kohtaa. No, voin sanoa kyllä ihan suoraan, että tietyllä tapaa hyvä, että ajat on muuttunut. Nyt on vaan vauhdit niin kauheat, että sitten tuo taklaaminen on jotenkin niin pöllöä nykyään. Että, Joo, holtitonta. Joo, tehdään väärin. Mun mielestä pelaajien pitäisi olla itsekäs motiivi mun mielestä taklata puhtaammin, koska sitten se ei näy omassa lompakossa sen jälkeen. Ja siinä on se positiivinen puoli, että vastustajatkaan ei vammaudu. Kyllä, joo. Mutta joo, ehdottomasti niin uskon, että kyllä Janetski on täysin ton palkintonsa arvoinen ollut. Pakko muuten sanoa Janetskista niin sellainen, että hänhän on siis, voi helvetti, mä vihasin koko pienen ikäni miestä. Aivan täysin turhaan tietysti, mutta hän oli se vihollinen numero 1 silloin täällä Turussa päin. Mutta oli helvetin hienoa silloin, kun Erik Perren rikko tämän Janetskin nimissä olleen ulkomaalaisten pisteennätyksen, kun hän pelasi Tepsissä, niin Otto lähetti videotervehdyksen. Se näytettiin Turkuhalla. Hello TPS fans, this is Otakar Janetski, your old nightmare. Oli pakko arvostaa. No kyllä, on. Kova äijä. Nostan hattua kaikkeen näiden vuosien jälkeen, niin kun voi melkein 40-vuotiaana unohtaa tommoset typeryydet, niin kova peluri. Mutta siinä toi Kapusta, niin kuin sanoin, niin paras maalintekijähän se oli lopulta sitten näköjään tuolla kaudella. Tosiaan joo. En muistanut, että se ihan noin monta pyyriä heitti, mutta koppa heilu, kun takatukka hulmuten kaveri tuli sieltä. Ja Peter Prisaha oli sitten taas, jos niin kuin toi Myllys oli Lukon tuki ja turva tosta pari seuraavaa vuotta ennen kuin Luulaja lähti, niin Prisa oli sitä kyllä ennen siinä useamman kauden. Et se oli kyllä ihan muojelman tähtiluokan maalivahti. Hän taisi lähteä Saksaan sit muistaakseni tuosta keräilemään vähän hilloa vielä. Okei, leivän päälle pikkasen. Juu, siellä maksettiin silloinkin ihan hyvät rahnanpaskat, niin kävi nappaan niitä pois kuleksimasta sitten. Janne Laukkanen, Timo Jutila, no, vaikea tuosta eri mieltä olla. Juha Riihijärvi, siinä on kyllä erittäin hyvä pelaaja, mikä on vähän unohdettu varmaan monellakin tavalla, kun ei koskaan niin hirveästi missään maajoukkueessa pyörinyt vaikka. Joo, täytyy sanoa, että en muista muuten kuin noista korteista. Joo, ja siinä on myös se suuri syy siihen on. Suuri syy sen takana on myös se, että kun hän pelasi Ruotsissa pitkään. Niin just, hän joo. tunnetaan Malmössä nimellä Kungen, tai ainakin tunnettiin silloin, että ihan kunkkuäijä ilmeisesti oli siellä. Kyllä. Ja siellä yllättäen on taas Esa Keskinen. Joo, Eppu oli kovasti iskus silloin kyllä. Ja Jarkko Varviokin näköjään oli. Tämä oli varmaan se kausi, kun Jakke lähti sitä NHL. Ja sen jälkeen hän ei oikeastaan koskaan enää palannut siksi samaksi pelaajaksi. Se ei oikein sit homma siellä lähtenyt. Dallasissa hän kävi siellä pyörimässä. Joo, niin kävi. Ja sitten taas tää ei yllätä ollenkaan toi Fair Play-pelaajapalkinto. Mä veikkaan, että toi on aika sidoksissa jäähyminuutteihin ja se ei kyllä kauheasti istunut. Siinä on kyllä täytyy sanoa, että olin niin iloinen siitä, että Keskinen tuli sitten vielä Ruotsin vuosien jälkeen Tepsiin pelaamaan 99-2000 kaudella, milloin mä olin 15 vanha, niin siitä jäi jotain mieleenkin. Niin joo, totta. En mä näistä vuosista niin paljon tietenkään muista väkisinkään. Tai ainakaan, että olisin ymmärtänytkään, kuinka hyvä pelaaja Esa Keskinen oli. Hän oli selkä ihan päreinä, ei sitä kun 22 peliä pelata runkosarjassa sitten playoffeissa jonkun verran. Että lopetti sitten siihen selkävaivojen takia. Niin Mutta silloin oli kiva katsoa sitä, kun tuli aiemmin viitattu, että Nurminen paino 41 maaleja, niin kyllä siinä muutama maalisyöttö antoi herra Keskinenkin. Ja se oli niin jotenkin tyly katsoa pakkien kannalta sitä, kun Essi oli siinä mun muistini mukaan jossain oikealla laidalla siinä B-pisteen alakaaren puolella. Ja se leipoo kiekkoa silleen pikkasen katsoo pakki, että sä haluat tuon kiekko, eikö niin? Tuoke, kiskis, ota, tuoke. Pakki katsoo, mä pysyn tässä. Älä nyt oo tommonen, tuoke tää kiekko, tää on sun kiekko. Tuottaa tää kiekko, tuo on rohkea saatana, tuottaa nyt se kiekko. Sitten kun se pakki erehtysliikkeen tekee, syöttö längistä takaa tolpalle ja Nurminen nostaa kädet ilmaan ja hunaja soimaan. Se oli jotenkin, se oli ihan helvetin tylyä.
Et Ai että. kaikki tiesi mitä tulee tapahtumaan, mutta jossain kohtaa Paki Hermoon petti, että okei, no yritä, voi helvetti. Sitten kolahti, kun toi oli niin taitava syöttäjä ja se ajoitus ja kaikki, se oli, siis kädet oli niin silkkaa samettia, että on kyllä hienoa, että pääsi häntä vielä sitten teini-ikäisenäkin näkemään, niin muistaa kyllä ton oikein hyvin. Jännä juttu, että Erik Hämäläinen oli vuoden puolustaja, mutta ei ollut All Starsissa ja sama Timo Lehkonen. Onkohan noin tehty runkosarjan perusteella sitten? Saattaa olla, Ai niin, joo. mutta jokerithan tippui aika nopeasti. Että Niin. sikäli jännä valinta. Totta, joo. Se oli veskarina. Ei kun niin Prisa oli siellä veskarina. Joo. Mä veikkaan, että tässä on haettu vähän hajontaa nyt väkisinkin. Joo, ehkäpä, ettei kovin montaa korttia Joo. samasta jätkästä. Mutta tällä on nyt se German Tiittovikin, mitä ei pitänyt olla koko sarjassa. Himikihärkä. Joo. German Titov. Se oli kyllä kova ukko kanssa. Mutta hei, eikö niin joo? Ootas nyt. Playoffs paras pistemies. Miten se voi olla playereiden paras pistemies, jos ei se pelannut playereita? Jos ei se koko kaudella pelannut tuolla? Ei, mutta kato nyt sulle menee tässä puurot ja vellit sekaisin sikäli, että kun tässä puhutaan 92-93 kaudesta. Aivan joo. Niin nyt tämä sarja on kuitenkin tehty ennen seuraavaa kautta, eli tässä kohtaa Titov lähti yllättäen NHL, eli oletan, että se tarkoittaa sitä, että hänellä varmaan oli sopimus Tepsin kanssa. Ja sitten se tuli se, Kälkäriinkö hän lähti? Olisiko ollut? Muista lähti Kälkäriin ensin. Pittsburghissa ja Anaheimissa pelasi myös myöhemmin. Muista Kälkäri oli se, missä hän aloitti NR-ura. Niin varmaan se tuli vähän niin kuin yllättäen sopimus, koska siis Titovihan pelasi varmasti yli kaikkien odotusten ylipäätään tuolla kaudella. Olisiko se Smirnov oli ainakin sitten taas Venäjän maailmanmestarin joukkueessa 93. En muista, oliko Tito siinä. Joo. Syytä olisi olla. Meillä oli helvetin kova kausi kyllä Tittovilta. Siinä on mainio mies Mikko Haapakoski, Oulun poikki, joka sitten Turkuun tuli nuorena. Totta, joo. Mutta se aina Haapakoskesta, kun tulee puheen, ja tykkään kertoa tätä tarinaa, kun Haapakoskihan oli silleen tultiin tutuiksi siinä, kun mun ihan ekalla selostuskaudella hän valmensi Tepsi A-junnuja silloin loppukauden, ja me tehtiin silloin, kun edustus liigajoukkueet, niin nehän pelasi silloin sijasta siellä 13, niin ei paljon playoffia nähty. Niin lähdettiin siihen A-junnojen mestarijoukkueeksi päätyneen jengi kelkkaa sitten loppukaudeksi. Ja siinä niin tultiin sitten vähän tutuiksi. Mutta seuraavalla kaudella niin Haapakoski sai sitten hommia tuolta KKsta, kun KK tuli sitten liigaa 15-16 kaudeksi. Niin se oli, olisiko ollut ensimmäisiä pelejä sillä kaudella. Ja KK haki Turusta voiton jatkoajalla 1-0. Niiden molarit oli varmaan joku 40-50 kertaa siinä pelissä ja niin ihan yhtä päätä. Ja se jotenkin ne vaan nappas voitaa. Muistan, kun mä näin Mikon matkalla bussiin siitä, kun mä lähdin itse hallittamaan. Mä heitin ihan vitsille. Menikö tänne Mikko ihan teidän pelisuunnitelman mukaan, niin se tuli ihan loistavasti. Kyllä meidän hyökätäkin piti. Ei siinä voinut kun revetä ja jatkaa matkaa ja toivottaa onnea kauteen, mutta se oli helvetin vaikka. Kyllä meidän hyökätäkin piti. Vähän jäi piippuun, mutta hei, voito ottivat, mikä siinä. Niin se meni tällä kertaa. Tai sillä kertaa pikemminkin. Playoffien sisupelaaja Marko Palonen, se on kyllä mennyt aivan oikeaan osoitteeseen toi valinta. Joo. Se on kyllä siinä on sellainen sisupussi kyllä, että se HPK jäi hopeille, mutta se ei kyllä Palosta jäänyt perkele kiinni, ei sitten millään. Joo. Sitten taas siinä on mun mielestä kyllä itse oikeutusti siihen asti, kun Sari Levonen tuli kuvioihin, niin mun mielestä se yksi niistä kaikkien aikojen tuomareista 90-luvun kovin liigatuomari ehdottomasti. Ei kai Seppokaan joka pelissä onnistunut, mutta se, että mun mielestä hänellä oli oikea tapa siihen, että hän johti peliä, ei hän lähtenyt viheltämään jokaista näkemäänsä rikettä, vaan hän johti peliä oikealla tavalla. Se oli kertoiko hän itse jossain haastattelussa vai miten se oli, taisi olla näin, niin kertoi itse, kun oli jossain pelissä Karalahti oli hakannut vastustajaa maaleissa poikittaessa, Seppo oli huutanut maata, että lopeta!
Karalahti lopetti, tuli sanoa seuraavalle Veikka, että hyvä, nyt mä tiedän, missä raja menee. Niin. Eli ja kyllähän niinku Seponkin peleissä roihahti, mutta se oli se, että se kyllä niinku aika jämäkästi sen ilmoitti, että, sitten, että jos, että nyt toi saatana loppuu tai kohta alkaa boksi heilumaan. Ja sitten oli ja siinä on kans jotain kertoo kaverin karismasta, että Erik Lindros tulee kukoilemaan ja täysin kielipuoli Seppo Mäkelä sanoi ilmoittaa no! Erik Lindros kääntyy kannoilla. Asiaan ei palattu. Missä näin tapahtui? Se oli joku MM-kisat, se oli vai 92 olympialaista oli muuta. Joo, siellä iso Eerikki oli silloin junnopoikana, kun se ei silloin suostunut Kepekin kanssa tekemään diiliä, niin se oli silloin pelasi Oshavassa junnuliigaa ja sitten pääsi pelaamaan olympialaisia. Siellä se taisi olla jo, kun Seppo oli ainakin viheltäisi siellä. Joo, siinä näitä on sitten. Siinä näitä on, se on joo. Joo, mestaruus- ja kultamitalit. 93 Tepsi kävi kanisteri hakemassa Hämeenlinnasta, joo. En ollut paikan päällä, katoin telkkarista peliä. Ja sieltä tulikin aiemmin puhuttua herrasta nimeltä Jukka Virtanen siinä Marko Jantusen kohdalla. Siinä Känä Virtanen teki maalin uransa viimeisessä pelissä. Ja niin, olisiko perkele ollut muuten jopa mestaruusmaali? Jaa. Vai teki Kvilandersin mestaruusmaali? Känä teki kuitenkin maali siinä vimpasfinaalissa ja lopetti uransa sitten muolin tekijänä ja ottamalla pikku hömpsyt kanisterista. Ihan hieno tapa lopettaa. Ja on, paras. Kari Jalonenhan tuli niin kans silloin kesken ton 92-93 kauden. Se pelasi tuolla Divari. Ettei ollut Kärpis. Ei ollut Kärpis, oli seuraavalla kaudella vasta Kärpissä. Se tuli siitäkin mieleen hauska. Mutta se oli Kalajoen Junkkareissa. Joo. Junkkarilla taisi loppua vähän fyrkat kesken tai joku juttu siinä oli, mutta sitten kesken kauden se tuli. Ja mä muistan, mä oon kuullut tämmöisen jutun, että Kojo oli vissiin aika tiukas kunnossa, kun se oli tullut suihkuun, tai tullut joukkueeseen ja Jursi ei ollut aikaisemmin nähnyt, niin Jursi oli katsonut suihkuun. Jumalauta, Kalajoen, Schwarzenegger! En tiedä, onko ihan paska puhetta tai mitään, mutta tämmöisen jutun mä joskus penskana kuulin. Saattaa olla, että pelaajat vähän väritteli vaan, mutta nauratti kyllä. Siksi päätin jakaa sen. Hauska joka tapauksessa. Kyllä, mutta Kojotti tuli takaisin Turkuun ja otti vielä yhden kanisteri. Siitä sitten. Mutta seuraavan kauden hän päätyi tosiaan Ouluun, mutta silloinhan alkoi taas sitä just 93-94 kausi. Mikä eli näiden korttien julkaisukausi. Niin. Niin Jalonen meni Kärppiin ja Kärpät silloin julisti Divarin kausiohjelmassa, että joukkue on 91% oululainen ja silloin haettiin nousua kovalla tohinalla ja silloin silloin alkoi se syöksykierre, mistä sitten se nousi vasta silloin kohti liigaa. Nehän eli aika pahasti ylivarojensa ja siellä kassat alkoi paukkua ja Jalonen muun muassa päätyi Lukkoon sitten loppukaudeksi ja olisiko ollut siellä ratkomassa pronssimitalia Lukolle jopa 94 keväällä. Niin, se oli Lukko siis, joo. Jokerit Lukko oli varmaan se toinen pari, kun Tepsi ja Tappara olisi toinen pari, kun sitä spekulattiin tuossa aikaisemmin. Joo, Lukko taisi viedä pronssimitalia. Mun mielestä Jalonen teki jopa voittomaalissa. Katohan. Okei. Käännetäänkö sivu? Onko siellä vielä jotain pientä kivaa? Jotain pientä kivaa. Onko viimeinen sivu? Kyllä. Joo. Mitäs sitten? NHL drafteja näköjään. Joo. Kyllä, siellä on tämmöisiä uusia nuoria lupauksia kuin Saku Koivu, Janne Niinimaa, Ville Peltonen. Siellä on se Jonni Vauhkonenkin, eli draftattu on. Kyllä. Kyllä siinä jotain lupausta oli, en mä ihan Stetsonista nyt vaan vetänyt. Joo, Petri Varis, Antti Aalto. Ei kyllä tolla... Ire Karalahti, Kimmo Timonen. Aalto ei kyllä tolla kaudella vielä montaa matsia pelannut, mutta seuraavalla kaudella sitten, just 93-94 kausi, niin sitten alkoi Aaltokin tekee tuloaan. Mutta kyllä siinä meni Antilla pari vuotta ennen kuin se alkoi Tepsissä päästä niin kuin isompaan ruutuun. Se oli varmaan 95-96. Sitten kun Saku oli lähtenyt NHL, niin sitten tuli enemmän ruutuun, niin se oli Fanduli ja Aalto oli isot pelaajat. Tai muistaakseni Aalto nousi siinä sitten
Ja sitten 96-97 niin Rintasen ja niin Elorannan kanssa niin muodostivat kyllä kovaa ykköskentänkin silloin. Sen jälkeen taisi NHL lähteä sitten jo. Nyt on vähän aikaa aina harittaa, mutta se, että se on hauskaa, että se drafti tuli tossa kohtaa, mutta että hänellä kesti se kypsyminen aika kauan. Ja Petteri Varis ei kyllä San Jose Sharksiin koskaan päätynyt. Mutta Chicagossa hän oli kääntymässä. Oliko näin? Joo. Se oli vähän niin kuin kypsemmällä iällä. Niin. Kävi vetäseen jonkun AHL-kauden varmaan siellä. Muistaakseni se oli Chicago, mä väittäisin edelleen. Mutta eli tossa hän niin kuin S-paidassa jo, niin lupausta oli ja sitten Jokereissa hänestä tuli liigan ihan ykköstähti. Kyllä. Vuodeksi. Varsinkin silloin, kun Jokerit 97 voitti ihan pystyyn koko sarjan, niin Varis oli kyllä aika helvatin kova. Kimmo Timonen, joo, siinä on kans. Kyllä, se on hienoa, että NHL muuttui just sopivasti, just sopivaan aikaan, että Kimmo Timonen pääsi tekemään sen uran, mikä hän teki, koska ja että päätyi sitten sinne just, mä en muista, että ei varmaan suoraan laajennus draftin kautta Predatorsiin päätynyt, vai varmaan kaupan kautta. Enpä nyt muista. En mäkään yhtään, mutta siis se, että kuitenkin, että päätyi just oikeaan paikkaan, just oikeaan aikaan, koska se ei ollut mikään itsestäänselvyys, että ton kokoiselle puolustajalle olisi ollut tilausta NHL:ssä. Joo. Varsinkaan siihen aikaan, kun silloin se oli vielä sitä aikaa, kun tämmöiset lihanleikkaajapakit oli siellä, niin kuin jotain Derian Hatchereita ja tällaisia, mikä niin kuin jalka ei liikkunutta mailla kävi senkin edestä. Että kyllä. Aivan murhaaja. Niin tommonen Timosen kaltainen äärimmäisen älykäs, loistava luistelija. Niin se on jännä, miten siellä Pohjois-Amerikassa aina niin sitä koko ajan kovuutta ihannoidaan taidon yli. Et se on vähän taas balanssi muuttunut, mutta kyllä se aina kuitenkin vanhan liiton äijät vaan palaa siihen, että pitää olla se jääkaappipakasti siellä. Se olisi mahtava yhdistelmä, että olisi se jääkaappipakastin, joka myös osaa pelata. No toi on aika lähellä no ainakin kokonsa puolesta, niin se Buffalo Sabresin se Tage Thompson, se hyökkääjä. Taake Thompson, joo. Taake Laiho Thompson. En tiedä miten lähtee Vifalsetti. No niin, meni taas sieltä. Mutta siis se on perhana taitava kaveri ja todella iso kokoinen. Joo. Se ainakin tulee mieleen, että sekin yhdistelmä on mahdollista joskus. Kyllä. Mutta mitä tässä piti katsoa vielä, niin pakko se kai tässä esille ottaa, kun se tässä nyt mieleen tulee, kun katsoo Karalahden korttia tossa. Kyllä se vaan mulle on vähän semmoinen niin kuin what could have been -tyyppinen pelaaja. Että Niin, vaikka paljon saavutti, joo, niin olisi varmasti ollut potentiaalia vielä enempää. No joo, mutta se, että ei pystynyt sitoutumaan siihen päihdeohjelmaan vaan siellä NHL:ssä, että se tehtiin selväksi, että ei ole asiaa pelata, jos jos et malta olla sitä saunakaljaa ottamatta edes, niin se oli raaka peli, mutta selkeä peli ja kyllä hän jätti aika perhanasti fyrkkaa pöydälle ja niin kuin jätti mun mielestä mittaamatta potentiaalinsa ja se on mun mielestä vähän täältä ulkopuolelta, just kun hänellä on, Jere Karalahdella on jääkiekkoon liittyvää talenttia satana pikkurillin kynnessä enemmän kuin mulla on ikinä. Mutta se, että niin ei hän kyllä sitä kaikkea irti ottaa. Siinä on vieressä kavereita, jotka otti. Joo. Siellä on Ville Peltonen ja siinä on Antti Aalto ja siinä on Kimmo Timonen ja varmaan monella tapaa Petri Varis ja Jonni Vauhkonenkin kyllä ihan varmasti niin kuin löi kaiken peliin, mutta toi jo. Sen takia mun on hankala arvostaa Jere Karalahteen. Ei mua kiinnosta se huumejuttu ollenkaan, ei mua se niin kuin kiinnosta pätkääkään, vaan just enemmän se, että hänellä oli helvetimoinen lahja, minkä hän hukkasi. Joo. Tietyllä tavalla, niin se on mulle tavattoman turhauttavaa aina. Sen takia mä arvostan ihan hemmetisti just niin kuin alempien kenttien jätkiä, jotka on tehnyt kauhean työn päästäkseen edes liigaan. Et ne on
ne on painanut perseruvella töitä ja ottanut ihan kaiken irti siitä, että ne saa pelata sitä liigaa. Niin mä inhoan just sellaisia niinku lahjakkaita, mutta laiskoja tai jukuripäisiä jollain tavalla, mitkä vaan niinku on oman itsensä pahimpia vihollisia. Sitä ärsyttävää seurata. Joo, ja mä väitän, että kyllä se on ollut ärsyttävää hänelle itselleensäkin. Mutta se on vaan mennyt niin kuin on mennyt. En tiedä, jotenkin musta tuntuu, että en mä sitä kirjaa lukenut, koska Karalainen kirjaa siis en ole lukenut, koska mä kysyin sen lukeneelta muutaman strategisen kysymyksen, että tietääkseni, että kannattaako monen aloittaa, ja ei kannata, kun hän ilmeisesti viat löytyy kaikkialta muualta, paitsi hänestä itsestään, niin silloin mun mielestä hän todella. Marko Jantusen kirja on aika raakaa kamaa, mutta sitten taas siinä on se, että Jarna ei kyllä heti syyllisiä muualta, vaan hän nimenomaan kyllä ottaa sen itse. Se on ihan aivan eri tavalla helppo arvostaa häntä, ja niin kuin hän on tullut sen, niin kuin kirjan nimikin, että läpi helvetin. Niin, joo, on. Niin, se on hienoa, että missä hapes hän tänä päivänä on, ja silloin kun hänet pääsi tapaamaan muutamasta takaperin, niin oli kyllä aika hurjaa tarinaa, mitä hän yläasteikäisille kertoi siinä. Niin se oli hyvä, kun siellä räpläsi kännykkää. Se nyt lähti ihan sivuraiteille, mutta kuitenkin niin hän niin kertoi tätä omaa tarinaa siellä. Ja ennen kuin hän kertoi, että mitä hän sitten nykyään tekee sen Minnesota kuntoutuksen tämmöistä niin kanssa päihdettyä juttua, niin se on hyvä, kun se selittää sen. Joo, että siinä mä sitten olin hiekkakuopalla ja mä tuijotin revolveripiippua, että tähänkö tää nyt sitten päättyy. Niin kaikki on silleen, että sanoiko se just mitä mä ei kai. Sanoiko se jumala? Nyt täytyy kuunnella. Kännykät meni pikkuhiljaa taskuun ja yhtäkkiä penskatkin höristi korvia, että mitä vittua se just sanoo. Joo. Niin se on aika, siis se oli mahtavaa se toteava sävy vaan, että siis sitä oltiin, että polvillaan ja tuijoteltiin revolveripiippua, että jaha, nytkö lähtö tuli, että siihen pisteeseen oli kuoma itsensä ajanut, mutta että helvetin hyvä, että asiat on kunnossa, mutta että joo, on kyllä. joo. Mutta se ehkä tästä sivuraiteesta. Kyllä. Haluatko sanoa vielä jotakin Sisu 9394 sarjasta? Joo, vois varmaan tästä sarjastakin jotain sanoa, kun mä oon puhunut kaikkea muuta paskaa. Tässä on ainakin 4 tuntia, mutta kyllä tää oli aika hieno, hieno trippi. Jotain kortteja mä näin ensimmäistä kertaa itse asiassa tietenkään, kun eihän mä oon nähnyt näitä koko sarjaa aikaisemmin. Niin, totta. Ei mulla koskaan, mä olin sikäli varmaan senkin takia se korttikeräileminen jäi aika nopeasti, koska se maksoi rahaa, mitä mulla ei ollut, mutta sitten myös se, että et eipä mulla kaveripiiri ehkä sit ollut niin korttiorientoitunutta kuitenkaan. Että ei mulla sellaisia kunnon keräilijöitä ole. Mä en tuntenut ketään koskaan, kuka oli koko sarja saanut. Olisiko yhden jätkän mä tiedän, kuka oli sen liikasuklaa-homma, sen tarrahomma saanut valmiiksi. Mutta niitä taisi olla vähän vähemmän kuin näitä kortteja. No yhtä kaikki, niin se oli ainoa semmoinen keräilysuoritus, minkä mä kaveripiiristäni muistan. Me keskityttiin siihen omaan pihapelailemiseen enemmän. Kyllä. Ja sitten tuli nämä konsolipelit, niin niitä mäiskittiin enemmän. Mutta se, että onhan tää helkkarin kiehtovaa nähdä. Ja jotenkin täytyy sanoa, että kyllä mä niitä jäljempiäkin sarjoja on nähnyt. Enkä mä yleensä ole mikään, että tosiaan taisi aikaisemmin heittää, että ensimmäinen demo on paras, niin se ei ole mun ajatteluni. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä tässä tehtiin aika helvetin monta asiaa oikein. Ja jotain siis nerokkaita juttuja, mitä mä en ole selkeä nähnyt, niin kuin toi kierroskorttihomma, niin joo. Toi on aivan loistava juttu. Taitaa olla muuten ainut sarja, missä on tämmöiset. Mikä on perhana surullista, mutta se, että eihän sitä silloin tajunnut ajatella, eikä sitä nytkään olisi tajunnut ajatella, ellei me oltaisi sitä tuolta luettu heti alkuun. Että just, että kuinka kuitenkin säästöliekillä on tehty, että kuinka harvoissa paikoissa on kuvattu. Ja niin, sikäli joo. Ja sitä tehokkuusajattelu näköjään oli jo 30 vuotta sitten aika hyvin. Mutta kyllä tämä varmaan aikamoinen reissu on tekijöillekin ollut. Joo, ja tämä on ollut vähän niin kuin se, just niin kuin sanoit, se eka demo, että tästä on sitten oikeastaan lähdetty rakentaa. Joo, ja täytyy sanoa, että ei ne pitkäsuotat kyllä kauhean hyviä ollut. Kyllä tämä eka demo oli paras tässä tapauksessa. Mä lähdin sille, koska siis tässä on toki
nostalgia is a hell of a drug, niin kuin tulee aina sanottua, mutta kyllä tässä on jotenkin sitä jotain. Ne seuraavat sarjat, ne muuttuu jotenkin niin perhanan kliinisiksi. Semmoisen niin kuin huonompia NHL-kortteja, semmoinen fiilis se tuli. No joo, ehkä se on, kato, kun Leafy ja siis se Jenkkiliifi, kun se oli sama firman tuote, niin ehkä ne halus vähän sitten täällä Suomessa jäljitellä sitä Jenkkiliifiä, niin se varmaan siitä juontaa sen juonensa, mutta eihän ne nyt ollut tosiaan, niin kuin sanoit, niin yhtä hyvän näköisiä, ainakaan ne peruskortit, mitä niissä oli. Näitäkin katsoo, niin tämähän on niin lysäriä kuin voi olla. On. Ja siis tämä on tunnistettava. Nimenomaan, just sen takia tämä viehättää. Tässä on persoonaa tässä sarjassa ihan perhanasti. Sitä on kyllä, joo. Ja tämä on semmoista ajankuvaa. Joo, nimenomaan. Ja jotenkin vaan... Niin ehkä ainoa mitä nyt kun sitä ajattelee, niin osaa kaivata tavallaan. Että jotenkin niin kuin... Että hätäpaskakuvat pois, kun sieltä sais vielä. No joo. Mutta sitten taas tavallaan niin kuin se on... Täydellisyys on perhanan tylsää, niin se on vähän niin kuin osa tätä sarjan viehätystä. Joo, ja kyllä, siis täytyy sanoa, että kyllä mä tykkään tosta, mikä oikeastaan on semmoista kotikutusta ja kälyisyyttä vähän, niin ne Kiekko Espoon reenikuvatkin. Joo. Jotenkin se toimii. Siis tavallaan hauskaa, että koska sä näet, niin kun, tai varsinkaan tohon aikaan näet niin pelaajista kovin niin reenipaita päällä ja tolleen, niin kuin Scott Browerinkin ja nämä Kiekko Espoon veskareiden kuvat, niin se, että jotenkin, se oli tilanne, missä sä et koskaan niitä nähnyt. Totta. Niin, sekin on omalainen pieni viehätys siellä on, mutta mutta kyllä tää hauskaa näin 3 vuoden tauon jälkeen, niin hauskaa on nähdä kaikki noita pelaajia. Moni semmoisia pelaajia, mitä tullut ajateltu pitkää aikaa ja monia enemmän tai vähemmän hölmöjä storeja tässä yhtäkkiä tuli mieleen, kun tätä kaikkea katteli. Kiitoksia. Tämä on hieno reissu ollut kyllä. Oli oikein kiva nähdä tämä nyt ensimmäistä kertaa tälleen täytenä sarjana. Hei, kiitos sulle. Aivan mahtavia storeja. Toivon, että kuulijat ja katsojat on näistä tykännyt. Minä ainakin tykkäsin ihan helvetisti. No hyvä homma. Tästä tuli sen verran kerrottakoon, että kiellettiin filtteröimöstä mitään, niin minäpä sitten tässä on nyt louskutellut menemään. Et ehkä Reiska tästä leikkaataan pois jos nikseen, mutta niin mä nyt vaan yritin toimittaa tilausta. Kyllä, ja se tuli toimitettu. Mutta kyllä tää on hienoa ja sit just se mikä täytyy myös sanoa, että niinku, vaikka nyt pelipaitakeräilyyn tässä olen lopettanut tai lopettamassa, niin oli kyllä hieno nähdä näitä ihan niin kuin sarjalun paitoikin tälleen näin kollektiivisesti. Siis taas just Jonni Vaukkosesta tuli mieleen, että mä en muista, että Reipaslahden musta paita oli noin helvetin hieno. Totta. Et tossa on meininki ja toi logo stemmaa tuohon väritykseen oikein hyvin. Et kyllä mä melkein semmoinen sanon, että jos tommonen vastaan tulee, niin saatan ostaa. Pitäähän se ottaa talteen. Joo, totta kai, jos oikein hyvä. Eli se jollakulla semmoinen sattuu olemaan, niin ei mennä siihen. Kyllä. Olisiko se siinä? Eiköhän. Ei mulla ainakaan enempää tässä irtoa. Kyllä. Kiitoksia tosiaan kaikille katsojille vielä kerran. Ja... Joo, kiitos ja anteeksi tarinatuokiosta. Se on moro.